Ukrainan sota on kestänyt 2 vuotta ja Venäjä vain kiihdyttää hyökkäyksiään eri puolilla rintamaa. Kestääkö Ukrainan vastarinta? Ja toisaalta, miten Euroopassa pitäisi suhtautua arvioihin, joiden mukaan Länsi ja Venäjä saattavat olla sodassa jo 3 vuoden kuluttua? Asiakysymyksen vieraana kansanedustaja Jarmo Lindberg. Ukrainan sodan tilanteesta on annettu viime aikoina kohtuullisen synkkiä arvioita, että siellä on pulaa tykistöammuksista ja sotilaiden keski-ikäkin on yllättävän suuri, että Ukrainalla yli 40 vuotta. Että kenraalikansanedustaja Jarmo Lindberg, miltä tilanne näyttää ammattisotilaan silmin? No varmasti tässä vuosi sitten oli ehkä enemmän toiveikkuutta ja optimismia ilmassa. Et kun ajattelee silleen, että vuonna 2022 niin Venäjän hyökkäys torjuttiin, sitten onnistuttiin valtaamaan takaisin alueita siellä Hersonin alueella ja Harkovan alueella sitä ennen, niin vuosi sitten oli ehkä enemmän tällaisia odotuksia ilmassa, että kun länsi toimitti taistelupanssarivaunuja, joista käytiin paljon keskusteluja, tykistöammuksia, aseita, maavoimien yhteisoperaatioiden koulutusta, niin siinä ikään kuin odoteltiin, että nyt on mahdollisuudet sitten siirtää Ukraina hyökkäyksiin ja vallata jälleen alueita takaisin. Ja nyt kun sitä ei viime vuonna tapahtunut ja rintamalinja pysyi paikallaan ja nyt olemme edelleen tässä talvella siinä tilanteessa, että tavallaan niin on hyvin staattinen rintamalinja, eikä oikein ole tietoa, että kauanko tässä nyt jatkuu tämänkaltainen taistelu. Venäjä on lisännyt siellä omaa tuotantokapasiteettiaan. Lännessä on ollut haasteita tässä päätöksenteossa näistä tuesta, olkoon se sitten Yhdysvalloissa tai Euroopassa. Eli juuri tällä hetkellä, kun viime vuonna Ukrainaa kovasti varustettiin, niin nytten suhteessa siihen niin nämä edellytykset valmistautua mahdollisiin kevään tai kesän operaatioihin ovat vuoden takoista huonommat, niin ehkä sitten tässä on hieman tällaista pessimismiä ja enemmän mollivoittoisuutta ilmassa ja enemmän aprikoidaan sitä, että kauanko tämänkaltainen tilanne jatkuu, kauanko tämä Ukrainan varustetaso riittää, minkälaiset edellytykset lännellä on Ukrainaa tukea ja onko Venäjällä miten paljon kykyä ylläpitää sitä omaa sotapotentiaalia. Että sanoisin, että nämä on sellaiset varautuneen epävarmat ehkä tällä hetkellä nämä tunnelmat. Nythän Euroopakin kiihdyttää ammustuotantoa vähitellen, mutta tämä on ollut aika pitkä prosessi, eli se ehkä helpottaa loppuvuodesta ja tuntuu, että Venäjähän sai sitten kiihdytettyä tätä omaa sotatuotantoa aiemmin, eli ehkä tämä kevät tai kesä on ehkä Ukrainalle sitten tällainen hankala ajanjakso ennen kuin ikään kuin tämä ammustuotanto helpottaa lännestä ja nyt EUhan sai vihdoin ratkaistua tämän tukipaketin USA, se on vielä jumissa ja ilmeisesti jonkin aikaa pysyykin jumissa, mutta et ilmeisesti ainakin Ukraina nyt olisi hyvä vaan puolustaa ja odottaa, että tilanne paranee. No näitä on vaikea määritellä suhteessa toisiinsa, näitä tuotantoja ja voimasuhteita. Että kyllä Venäjä on varmasti sitä tuotantoa ajanut tällaisen sotatalouden moodiin, mutta ilmiselvästi sekään ei riitä, koska Venäjähän tarvitsee apua, lennokkeja, ohjuksia Iranista, tykistöammuksia Pohjois-Koreasta, eli selvästihän se on merkki siitä, että se Venäjän oma tuotantokyky ei riitä. Ja ikävä kyllä, siis hehän ovat saaneet merkittäviä määriä sieltä itselleen niin sotamateriaalia. EU:n tämä tavoite, että olisi saatu 1 000 000 tykinammusta nyt tähän maaliskuulle mennessä, ei tule toteutumaan. Ja se menee sitten sinne ehkä jonnekin ensi syksylle. Ja se on tavallaan niin kuin yksi palanen vain tässä kokonaisuudessa, ja ikävä kyllä se osoittaa sen, että EU:sta ei löytynyt sitä tavoiteltavaa apua, sitä määrää tässä tavoiteajasta, josta voidaan tietysti vetää se johtopäätös, että kyllä pitää EU:n tuotantokykyä parantaa,
jotta sitten pidemmällä aikavälillä niin kyetään se pitkän aikavälin tuki Ukrainalle takaamaan, ettei vaan käy niin, että sitten siellä Venäjällä olisikin enemmän tuotantoa ja olisi sitten niin enemmän rekrytoitavia sotilaita. Aivan. Niin, osa asiantuntijoista on kehottanut just länttää miettimään tätä tukea uudelleen siinä mielessä, että on arvosteltu, että se on ollut liian tällaista, että on annettu vähän sekalaisesti ja lyhyellä aikatahtäimellä, että ei ole tällaista ehkä niin kuin pidemmän aikavälin strategiaa siinä, että pitäisi olla, että katsoa 18 kuukauden päähän tai tällaista, että näettekö tässä perää, että pitäisikö tämä jotenkin tähän liittää tällainen niin kuin visio tai strategia siitä, mihin tämä vaikka niin, ensi vuonna johtaa tämä. Länttä on ehkä oikeutetustikin kritisoitu siitä, että sodan alusta lähtien sitä apua on tullut portaittain ja se päätöksenteko on kestänyt siten, että kun Ukraina on pyytänyt edistyksellisimpiä aseita, pitemmälle kantavia ohjuksia, täsmäaseita, taistelupanssarivaunuja, niin se on sitten kestänyt se avun saaminen. Suurelta osaltahan näistä nyt rajoitteet on poistunut, koska hävittäjälentokoneitakin ollaan aivan Ukrainalle lahjoittamassa, jotka nyt on oikeastaan niitä kaikkein edistyksellisimpiä ja monimutkaisimpia asejärjestelmiä. Ja tavallaan tämä ei ehkä ole semmoinen teknologiarajoitteinen enää, että nyt keskustellaan enemmän tästä varastojen suuruudesta ja tuotantokyvystä. Ja halua olisi antaa, mutta kun niin paljon on jo annettu, niin alkaa ikään kuin laarin pohjat monessa maassa paistaa. Ja sitten täytyisi kyetä tuottamaan niin omiin sodanajan varastoihin materiaalia, oman kansakunnan puolustamista varten ja Ukrainalle niin lisää ammuksia ja asejärjestelmiä. Ja ei oikein tahdo enää kapasiteetti riittää. Aivan, niin nythän on kuultu kevään aikana tai talven aikana niin varoituksia Euroopasta useista eri maista just tästä, että varastot on tyhjiä, eli miten se myös se oma puolustus, että muun muassa Norjan asevoimien komentaja sanoi, että teoriassa Euroopan pitäisi olla valmis jopa sota Venäjän kanssa 2-3 vuodessa, ja niin kuin tämän tyylisiä kannanottoja on tullut viime aikoina. Onko tämä enemmän sitä, että yritetään vähän niin kuin herätellä sitä niin kuin valmiutta ja keskustelua, vai pitäisikö tällaiset, kuinka konkreettisesti tällaiset heitot pitää sitten ottaa, että onko tässä todellinen riski jostain lännen ja Venäjän välisestä eskalaatiosta tai konfliktista sitten? No tässä on eri maista on tullut erilaisia arvioita, mutta yhteistä niille arvioille on se, että Venäjän joskus tulevina vuosina mahdollisesti tekemiin toimenpiteisiin pitää varautua. Ja pitää varautua sotilaallisesti ja pitää laajemminkin sitten kokonaisturvallisuuden menetelmin niin koko kansakuntien varautua. Ja siinä voisi sanoa sille, että tässä tuskin sodan osapuolet itsekään tietävät, että kauanko he sitoutuvat tähän suursotaan siellä Ukrainan alueella. Aivan. Ja kun Venäjä on sinne niin sitoutunut, niin hyvin vaikeahan heidän on suuria määriä joukkoja sodan kestäessä irrottaa minnekään. Ja on myöskin niin, että Venäjä on kärsinyt valtavia tappioita sotilaissa ja materiaalissa siellä Ukrainassa. Ja kun niitä joukkoja on koottu koko Venäjän alueelta, niin silloinhan vajetta on kaikissa Venäjän varuskunnissa länsirajalta aina sinne Tyynellemerelle asti. Eli ei kaikkialle voi palauttaa sekä joukkoja että materiaaleja, jotka ovat kuluneet siellä sodankäynnissä. Eli siihen menee väkisinkin joku aikamäärä, jota voidaan sitten arvioida, että jos joskus sota loppuu, niin meneekö siihen 3 vuotta, 5 vuotta vai 10 vuotta. Mutta se iso asia tässä on, että on siellä Venäjän johdossa sitten edelleen Vladimir Putin tai joku hänen kaltainen seuraajansa, niin toki sitten lännessä eri maiden tulee tähän varautua omilla varautumistoimenpiteillään ja meillä Suomessa niin vahvalla puolustuksella, NATO-yhteistyöllä ja yhteistyöllä Yhdysvaltojen kanssa, kuten olemme tekemässä. Aivan. Kansanedustaja Jarmo Lindberg, kiitos haastattelusta. Kiitos.